Täällä ensimmäinen kala kiinni ja en tiedä onko lohi vai hauki. Kauheen kokonen. Hyvä. Hieno homma. Täällä Oliveri Torniojoella. Se on iso hauki kuule. Näin se vaan. Päivä pelastettiin ja on. Sieltä. Pikkuhiljaa tuot tänne. Kävele tosta kohti pakilla. Siinä on iso kala. Jos ei Tornio pidä siinä pieni tauko ja Rami, pääsetkö sinne veteen? Siinä on iso hauki. Se on metri hauki Torniojoesta, että suhina käy. Ohohohi. Tää on elämää. Rauhassa vaan. Se on jokihauella virta. Miltä tuntuu? Kivalta. Kivalta tuntuu. Se on. Joku sanoi, että ei Torniojoista saa kalaa, niin ihan varmaten saa. Sieltä me otamme sen. Näin. Miltä tuntuu? Hyvältä. Tiedätkö kuinka pitkä se kala on? Metri. On vähän laihassa kunnossa, niin kuin on Torniojoen lohenkin saanti, mutta näin se vaan lohipäivä yllättää. Pistä spintupeen päähän ja taas paukkuu. Näin. Sinne lähti jokihauki. Nuori mies. Onnittelut, miltä tuntuu? Hyvältä. Hieno homma. Tuuli oli kova, oliko sulla joku tietynlainen heittotekniikka? No mä heitin sen sinne pöppari nopeita kelausta, pikku pysähys ja taas uudestaan. No tuntuuko, että se on lohi kiinni? No alussa se näytti siltä, kun se lähti vetämään, mutta sitten se näkyy, että se oli hauki, kun se tuli pintaan. Ja komia hauki olikin. Moni poika haaveilee yli metri hauesta. Tuo oli laiha, mutta pitkä. Että se olisi...